Ja aamupäivää täältä Kauhajoelta Topin torin edustalta. Ja luvas tänä päivänä kesän kuumimpia päiviä. Ja laitettiin tuohon oikein markiisikin lähinnä nyt niin kuin suojaamahan auringolta, että jos joku haluaa syödä tässä, niin pystyy sen tuossa tekemään. Kukkakauppias on hellettä uhmaten tullut töihin ja varmaan saa kantaa vettä kyllä kukille aika riskisti. No, mutta nyt se pian nähdään sitten, että mikä on Kauhajoen tilanne nyt, kun sitten tämä niin sanottu koronarajoitukset on ravintoloilta purettu. Että tuleeko vielä niin hyvää myyntiä vai mitä tapahtuu. Mutta ei tässä mitään tämän kummempia. Mennään sorvin ääriin. Hyvää päivänjatkoa joka puolella.